Morjes kaikki, tässä Ville. Luonnossa ja eläinkunnassa on paljon kauneutta, mutta myös paljon vaaraa. Monille eläinlajeille on kehittynyt kyky lamaannuttaa uhrejaan erilaisten myrkyllisten aineiden avulla. Maailmasta tunnetaan nykyään yli 200 000 eläintä, jotka kykenee pistämään myrkkyä suoraan uhrinsa kehoon. Näitä eläimiä lentelee ilmassa, matelee maassa ja uiskentelee vedessä. Tällä videolla me tehdäänkin tutkimusmatka tähän myrkylliseen maailmaan ja katsotaan läpi 10 maailman myrkyllisintä eläintä. Ennen tätä listaa täytyy kuitenkin huomauttaa, että eläinten myrkyllisyyttä voi mitata monella eri tavalla ja tätä listaa ei pidäkään ottaa minään lopullisena totuutena. Mä oon kuitenkin yrittänyt parhaani, että tässä listalla olisi mukana suunnilleen oikeassa järjestyksessä ne lajit, joita yleisesti ottaen monessa lähteessä pidetään kaikkein myrkyllisimpänä. Kuten aina, muistakaa olla kriittisiä ja näistä aiheista voi käydä lukemassa lisää vaikkapa tuolta videon kuvauskentästä olevista lähteistä, mutta eiköhän me mennä suoraan listaan. Jokunen vuosi sitten erästä brittiläistä naista kohtasi aika karmiva yllätys banaaneista, jotka hän osti supermarketista. Näissä banaaneissa liikkui nimittäin pieniä pilkkumaisia eläviä juttuja, jotka paljastuivat pian hämähäkin poikasiksi. Kävi ilmi, että näihin banaaneihin oli muninut munansa Keski- ja Etelä-Amerikassa elelevä hämähäkkilaji Brasilian vaeltajahämähäkki. Se lukeutuu maailman myrkyllisimpien hämähäkkien joukkoon. Tuo supermarketti pahoitteli tätä välikohtausta ja otti banaanit takaisin. Pikkasen hurjan tästä tapauksesta tekee se, että tää ei oo suinkaan ainoa kerta, kun tämmösiä Brasilian vaeltajahämähäkkejä on eksynyt banaanikoteloihin. Tää johtuu näiden eläinten elintavoista, nimittäin päivät pitkät ne viettää piilossa erilaisissa koloissa ja banaanikasveissa. Sitten yöllä ne lähtee vaeltelemaan ympäri viidakkoa. Nämä hämähäkit on hyökätessään hyvin aggressiivisia ja niiden pisto saattaa olla ihmiselle tappava. Pallokalat on sympaattisen näköisiä otuksia, mutta hyvin myrkyllisiä. Pallokalojen nimi tulee siitä, että ne yrittävät suojella itseään pedoilta täyttämällä itsensä ilmapallon lailla vedellä tai ilmalla. Suurin osa eri pallokaloista on myrkyllisiä. Niiden sisältämä myrkky eli tetrodotoksiini on hermomyrkky, joka on yli 1000 kertaa syamidia vahvempaa. Ihmiseltä tämä myrkky vie ensin lihasvoimat, sitten liikunta, kyvyn ja lopulta se voi aiheuttaa sydämen vajaatoiminnon ja kuoleman, joka johtuu keuhkojen lamaantumisesta. Joitakin tämä tämmönen riski kuitenkin kiehtoo, nimittäin Japanissa ja Kiinassa pallokaloja valmistetaan ruuaksi. Tämmösen ruoan valmistaa hyvin kokenut ja osaava kokki, joka erottelee sieltä pallokalasta ne syömäkelpoiset osat myrkyllisistä osista. Tää on hyvin tarkkaa työtä, mutta ihan täydellistä työtä nämäkään kokit eivät ole tehneet, nimittäin 2000-luvulla pallokalan syömiseen on kuollut ainakin yli 20 ihmistä. Guinnessin ennätyskirjan mukaan maailman ihmisille myrkyllisin hämähäkkilaji on Australiassa elelevä Atrax robustus -hämähäkki. Se on saanut englanninkielisen nimensä Sydneyn kaupungista sen takia, että sitä tavataan maailmassa vain noin 150 kilometrin säteellä Sydneystä. Atrax robustus -hämähäkki sisältää semmoista hermomyrkkyä, joka on vaarallinen erityisesti ihmisille ja muille kädellisille. Muiden nisäkkäiden hermojärjestelmään se ei vaikuta samalla tavalla. Näillä hämähäkeillä on erittäin terävät hampaat, joiden kautta myrkky pureutuu elimistöön ja niiden tapoihin kuuluu purra uhriansa monta kertaa peräkkäin. Tiedetään, että tällaisen hämähäkin isku on pahimmillaan tappanut alaikäisen ihmisen 15 minuutista, joten jos tämän iskun kohteeksi joutuu, niin tarvii välittömästi hoitoa ja vastamyrkkyä.
Tämän listan toinen kala on velhokala tai kivikala, jota pidetään maailman myrkyllisimpänä kalana. Punaisen meren ja Indo-Pasifisen merialueen sukeltajien on oltava erityisen tarkkana, sillä tämä pinnaltaan tumman muhkurainen velhokala sulautuu helposti kiven lohkareiden joukkoon. Velhokala myös välillä piilottaa itsensä pohjaan peittämällä itsensä hiekalla. Tämän kalan selästä törröttää ulospäin 13 piikkiä, joista jokainen on liittynyt kiinni kahteen myrkkypussiin. Nämä piikit on hyvin teräviä ja niiden tiedetään lävistäneen jopa saappaiden paksut pohjat. Jos tämmöisen kalan päälle vahingossa astuu, niin se aiheuttaa ihmisessä vahvaa kipua, shokin, halvaantumisen ja kuolioita. Iso määrä tämän kalan myrkkyä voi olla jopa ihmiselle kuolettava. Deathstalker-skorpionia, eli kirjaimellisesti käännettynä kuolemastalkeria, tavataan Pohjois-Afrikassa ja Lähi-Idässä. Se viihtyy erityisesti kuivissa olosuhteissa, eli kuumissa autiomaissa. Tämä skorpioni on ympäristössään hyvin vaarallinen, nimittäin se pyrkii pysyttelemään piilossa. Se voi vetäytyä kivien alle, eläinten koloihin tai jopa itse kaivautua parinkymmentä senttimetrin syvyyteen maan alle. Näistä kätköistään se sitten hyökkää pahaa aavistamattomien uhriensa päälle. Deathstalkerin myrkky on siitä monipuolista, että se sisältää jopa 5 sellaista hermomyrkkyä, joka vaikuttaa ihmisen hermostoon ja sydämen toimintaan. Tämmöisen skorpionin pisto on aikuiselle hyvin kivulias, tyypillisesti se on kuitenkin kuolettava vaan ihmisille, jotka kuuluu johonkin riskiryhmään tai alaikäisille. Mielenkiintoinen fakta on se, että tämän skorpionin tappava myrkky voi olla ihmiskunnalle myös avulias. Yhtä myrkyn ainesosa on nimittäin tutkittu lääketieteessä lupaavin tuloksin aivokasvainten hoidossa. Trooppisissa merissä asustelee erilaisia meren eläviä, joiden iskut voi olla ihmiselle kohtalokkaita. Kaakkois-Aasian merissä elelevä sinirengas tursas on erityisen paha ja sitä pidetään yhtenä maailman myrkyllisimmistä eläinlajeista. Sinirengas tursas myrkyttää uhrinsa jo mainitulla tetrodotoksiinilla, joka aiheuttaa lihasten halvaantumisen. Jos tämän pistoksen jälkeen ihminen ei saa hoitoa 4-6 tunnissa, niin seurauksia on muun muassa hengityksen lamaantuminen, verenpaineen alentuminen ja lopulta kuolema. Sinirengastursaan purema-alue ei kuulema yleensä ole mitenkään erityisen kivulias, mutta ihmisellä alkaa tämän pureman jälkeen esiintyä erilaisia eteneviä tuntoja näköhäiriöitä. Sinirengastursaan myrkylle ei ole valitettavasti kehitetty mitään vastamyrkkyä, vaan ihmisen oireita hoidetaan niin kauan, että toi myrkky poistuu itsestään pois ihmisen elimistöstä. Seuraava eläin on varmasti monelle tuttu, nimittäin Etelä-Kiinassa ja Kaakkois-Aasiassa elelevä kuningaskoobra. Lajin hurjasta luonteesta kertoo jotain se, että se kuuluu tieteelliseen sukuun Ophiophagus, joka tarkoittaa kirjaimellisesti käärmeiden syöjää. Kuningaskoobra on kooltaan maailman suurin myrkkykäärme ja se kasvaa yli 5-metriseksi. Kun kuningaskoobra kohoaa ylös, niin se on pituudeltaan aikuisen ihmisen kokoinen, jopa yli 180 senttimetriä. Luonnossa kuningaskoobran saaliisiin ja uhreihin ruokavalioon kuuluu nimenomaan toiset käärmeet ja esimerkiksi liskot, joihin se iskee kiinni myrkkyhampaillaan. Tämä käärme ei ole sinänsä mitenkään aggressiivinen, mutta jos se kokee olonsa uhatuksi, niin sä et halua olla sen lähellä. Sen myrkky sisältää useita ihmiselle vaarallisia aineita ja siihen voi kuolla 1.5 tunnin sisällä pistoksesta. Onneksi tämän pureman hoitoon on kuitenkin kehitetty vastamyrkky. Koko maailman myrkyllisimpänä käärmeenä pidetään Australiassa elävää aavikkotaipaania. On laskettu, että yhdessä tämmöisessä käärmeyksilössä on niin paljon vahvaa myrkkyä, että se riittäisi surmaamaan 100 aikuista ihmistä tai 250 000 hiirtä. Aavikkotaipaani on yli puolet pienempi kuin kuningaskoobra ja se viihtyy erityisesti kuivuneiden jokien pohjalla, minkä takia sitä voi olla vaikea havaita. Tämä käärme on
evoluutiossa kehittynyt nimenomaan nisäkkäiden metsästäjäksi, minkä johdosta se myrkky on kehittynyt nujertamaan tasalämpöisiä eläimiä, kuten meitä homo sapiensseja. Myrkyllisyytensä lisäksi aavikkotaipaani on erittäin tarkka ja taitava taistelija. Se hyökkää nopeasti ja ketterästi uhrinsa kimppuun tähdäten täydellisellä tarkkuudella. Onneksi aavikkotaipaani kuitenkin elää luonnossa ihmisasutuksesta hyvin kaukaisella eristetyllä alueella. Tämän takia aavikkotaipaanit eivät ole historian aikana olleet ihmiselle mitenkään kovin tappavia. Kolumbiassa alkuperäisasukkaat kuulemma myrkyttävät metsästysnuoliaan käyttämällä avukseen sammakon ihosta otettua myrkkyä. Tästä tavasta tulee nuolimyrkkysammakoiden nimi. Nuolimyrkkysammakoihin kuuluu reilu 200 erilaista sammakkolajia. Nämä sammakot kilpailevat monessa eri listauksessa maailman myrkyllisimmän eläimen tittelistä. Osassa näitä nuolimyrkkysammakoita on batrakotoksiini-nimistä aine, joka on yksi myrkyllisimmistä hermomyrkyistä, jota luonnosta on koskaan löydetty. Esimerkiksi yhdessä nuolimyrkkysammakoihin kuuluvassa kultanuolisammakossa on tätä myrkkyä niin paljon, että se riittäisi tappamaan lähemmäs 2000 ihmistä. Näistä sammakoista tekee erityisen kavalan se, että ne on todellakin hyvin pieniä, vain muutamia senttimetrejä. Onneksi luonto on kuitenkin varustanut ne hyvin kirkkain värein, jotta ne olisi helpompi havaita luonnosta. Nuolimyrkkysammakoita voi ihastella myös meillä Suomessa, esimerkiksi Korkeasaaressa, mutta eläintarhaoloissa ne eivät kuitenkaan ole juurikaan myrkyllisiä, koska ne syö täällä hyvin erilaista ravintoa. Australian rannoilla voi törmätä tällaiseen varoituskylttiin, jossa muistutetaan vedessä elävistä vaarallisista meduusoista. Tämä kyltti ei ole todellakaan turha, nimittäin Australian rannikkovesissä elelee laji, joka on monien mielestä maailman myrkyllisin eläin, nimittäin kuutiomeduusa. Tilastojen mukaan erilaiset kuutiomeduusat on aiheuttanut 50-luvulta eteenpäin yli 5000 ihmisen kuoleman. Näillä meduusoilla on kuutiomainen uimakello ja 4 pitkää pyyntilonkeroa. Läpinäkyvyytensä takia niitä voi olla hyvin vaikea huomata meressä. Jos ihmistä pistää kuutiomeduusa ja hän ei saa välittömästi hoitoa, seuraukset voivat olla fataalit. Jos tämmöisestä pistoksesta haluaa selvitä hengissä, niin ensiapuna tuohon pistoskohtaan täytyy kaataa yhtäjaksoisesti 30 sekunnin ajan viinietikkaa. Viinietikan sisältävät hapot voivat estää sen, että toi myrkky lähtee kiertämään ihmisen verenkiertoon. Tämän takia monilla Australian rannikoilla on toden totta pelastusrenkaan tavoin etikkapurkkeja, joita saa käyttää, mikäli joutuu kuutiomeduusan uhriksi. Alright, tässä tuli 10 maailman myrkyllisintä eläintä. Mikä näistä eläimistä oli sun mielestä kaikista kiehtovin, mielenkiintoisin? Ootko sä nähnyt jonkun näistä eläimistä vaikkapa eläintarhassa, tai heräskö sulla jotain muita ajatuksia, joita sä haluat jakaa? Heitä tonne kommenttikenttään kommenttia. Mä luen niitä läpi ja olisi tosi kiva todellakin oppia teidän kanssa yhdessä lisää tästä aiheesta. Jos sä tykkäsit tämänkertaisesta eläinkunnan mysteereihin sukeltavasta videosta, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn, niin mä näen, että tämmöisiä halutaan jatkossakin lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta mennään seuraavan videon parissa. Se on morjes!